Oulussa on juhlittu Kärppien eilistä SM-liigan mestaruutta. Tuhannet ihmiset olivat liikkeellä myöhään yöhön juhlistamassa Kärppien ensimmäistä mestaruutta 23 vuoteen. Mestaruuden symboli Kanadamalia sai kaikkialla riemuitsevan vastaanoton. Varsinainen mestaruusjuhla Oulussa järjestetään kuitenkin vasta loppuviikosta. Kyllä tässä pikkuhiljaa rupeaa ajatukset kirkastua. Kyllä tuossa päällimmäisenä oli erittäin helpottunut ja iloinen olo. Ja kyllä tässä pikkuhiljaa, kun väsymys rupeaa lakkaamaan, niin kyllä tässä pikkuhiljaa rupeaa tajua, että mitä on tullut tehtyä.